Peters, Mäntykivi pitää hallussaan. Kiekko tulee lopulta Jens Löökelle. Ja siitä Lööken hyvä puolenvaihto. Nyt on Meskasella paikka! Ja Ville Meskanen lataa ranteella lempipaikaltaan tuolta vasemmalta. Tämän homman pakettiin. Ville Meskanen, Ilveksen oma kasvatti, on ratkaisumaalin tekijä ja Tampereen Ilves voittaa SM-pronssia keväällä 2025. Ville Meskanen ratkaisija ja näin Ilves pronssi mitalia juhlimaan. Lukon kausi päättyy 4. sijaan. Ylivoimalla se ratkaisu tulee Lööken loistavasta syötöstä ja Meskanen ranteet lukkoon, verkko heiluu ja tuuletus kertoo, että maistuu. Joo, ja ennen Lööken hienoa syöttöä, niin myös Mäntykiveltä erinomaista kiekonhallintaa pelaa sen Löökelle, josta sitten Meskaselle. Ja Meskanen tuolta paikalta niitä ylivoimamaaleja tälläkin kaudella on aika monta tullut. Ja sitten taas Klingberg omassa toimistossaan maali edessä tekee Ortion eteen erinomaisen maski. Ja sitten Meskasen laadukas laukaus. Westerlund! Kalpa-historiaa rakennetaan tänään! 6. finaali päättyy tähän! Ja Kalpa on Suomen mestari vuosimallia 2025! Meteli on korvia huumaava. 26-vuotias ruotsalaispuolustaja. Tämän pudotuspeli kevään ensimmäinen maali. Ja mihin paikkaan? Mihin paikkaan, ihan maaginen. Eka Saipa painaa tällä päälle, kun yleinen syyttää. Lekkas ottaa huikeita torjuntoja. Kalpa pääsee eka kerran oikeastaan paineistaan. Ja jos on johonkin väliin pitää se playereiden eka byyri duunaan, niin se on hänessä. Ja mieletöntä on tässä nähdä Kalpa juhlinta heidän fani edessä, mutta Saipa-fanit huutaa Saipaa edelleen. Annetaan tunnelman edelleen hetki puhua puolestaan. Kiiskinen ottaa Mattilan mukaan ja kohta rävätää 2025 Suomen mestaruuden kunniaksi. Onneksi olkoon Kuopio, Kalpa! Lehterä Pakarinen IFK:sta keskustaan tulee tyhjää maalia edessä ja Kärpät ei tätä ottelua tule voittamaan. Siitä viimeinen sivallus. Summeri soittaa, IFK voittaa 2-1 ja IFK menee tämän myötä 4 parhaan joukkoon. Ja nyt on pakko sanoa myöskin, että iso sympatia myöskin Damian Claraa kohtaan ei voi. Tämä peli on julmaa, urheilu on julmaa ja tässä on juuri myöskin se urheilun rikkaus. Kärppien kausi, se päättyy runkosarjaan. Pelaaja, joka koskee kiekkoon. Lahden Pelikans säilyttää paikkansa liigassa ensi kaudelle. Patrik Bartosak, 3-0 peli tähän karsintasarjaan. Pelikans voittaa karsintasarjan. Kulmaan puhakkaammin ja Vanhatalo on tulossa päälle siinä kun Riisto tulee. Kiekko maalin eteen, Tiivola voittaa! Tämän ottelun avaus maalin Ässille! 3.27 pelattu Kouvolassa ja siitä se Riisto tulee, vähän haparoi KK omalla alueella ja Petter Tiivola iskee Ässät 1-0 johtoon.
nollaa ja katkaisee Ilveksen 9 peräkkäisen ottelun paikallispelin putken, joten Tappara oli tänään